Painu helvettiin.
vuorossa taas Juuson Peikon seikkailut. Teillä kuulijat siellä kotona mahdollisuus päästä mukaan pelaamaan suoraan kotoa näppäin puhelimen avulla. Tää te tietysti näe mitä ruudulla tapahtuu, mutta teidän ystävänne Kortsu täällä neuvoi ohjasta joka käänteessä. Numero on kaikille tuttu, niin sitä ei tarvitse kerrata ja siihen soittamalla pääsee alkukarsintoihin, josta sitten katsotaan kuka pääsee pelaamaan tänne meidän suoraan lähetykseen. Ja sitten lähdetään katsomaan kuka siellä on meillä ekana liijana. Halo? Kortsu täällä. Kuka siellä? Teemu. Teemu. Mistä sä oot kotoisin, Teemu? Metsämäeltä. Pieksämäeltä? Se on tuttu paikka. Siellä on kaikennäköisiä kyrppiä aina tullut tulla Suorijoelle tappelemaan, mutta siitä nyt on aika ja ikuisella semmosia. Miten vanha sä oot, Teemu? 8. 8, niin ootko sä ollut toisella vai onko se 3. luokkaa? 3 vuotta. Joo. Mikä se sun lempiaine siellä koulussa? Puukäsityö. Ja puukäsityöt, joo. Mitä sä oot tekemässä siellä tällä hetkellä? Leikkuulauta. Leikkuulauta, no oot sä kyllä melkoinen seppä silloin, joo. Mä muistan, kun mä ite olen kuuteessa, niin mä olin semmoista saatavilla kaikista hyvin esteitä siihen eteen niin kuin kielekkeen tai muuta, mutta älä niistä murehdi, että minä kyllä neuvon sitten, kun tulee semmoinen vastaaja. Kokeiles painaa siitä vaikka 5, niin kuuluu toimista. Joo, se riittää, ei tarvitse pohjassa pitää, mulla on kauhean tinnit päällä, tuo on tosi järjestelmä minusta korvaa. Mutta eikä laittaa pelit pyöriä ja lähdetä kokeilemaan. Niin täällä se Juuso jo veteleekin monoja jalka ja suksia jalka ja sitten lähdetään mäkeä alas laskea. No niin siinä tulee heti puu vasta, niin panetella. No niin, on vähän liian myöhään, että siinä vaiheessa kun tulee puu vastaan, niin pitää olla painana, että passa sitä 4 silloin, kun se puu tulee vastaan siihen. Painunta vittu. Sulla meillä kuulee 2 elämää, niin lähdetään vaan eteenpäin katsoa, mitä tuossa tulee. No niin, ja taas mennä, ja siinä on puu ja panee 4. No niin, sehän meni paljon paremmin. Ja siihen vaan puutosta nyt ja ai, kun taas vähän kosahti siihen, mutta ei se mitään. Meillä on vielä tässä 1 elämä. Ja kyllä me tästä vielä eteenpäin päästään, että ei mene myöskään. Sitten lähdetään viimeistä. Herre!